Täällä Leppävaarassa rakennetaan paljon kaikenlaista. Tuolla on Raidejokerin työmaata näkyvissä ja kävelen sen viertä tässä jonkin matkaa. On ihan mielenkiintoista, että on erinäköisiä tämmöisiä rakennusprojekteja. Ja ylipäätään kaupunkisuunnittelu on hirvittävän tärkeää ja sillä aikaan saadaan muutosta maailmaan. Toki tuon Raidejokerin kohdalla tilanne on siitä erikoinen, että se on kalliilla rakennettu korvaamaan jo olemassa olevia bussilinjoja. Ja ne bussilinjat on siitä käteviä, että niitä voidaan muuttaa tarpeen mukaan. Minun käsittääkseni tuollaisia raideratkaisuja ei. Olen hyvin pitkään ihmetellyt, että mitä hittoa, miksi niitä tehdään. En ole ymmärtänyt. Sitten tajusin tai sain tietää epämääräisistä lähteistä, että tähän rakennusprojektiin on saatu EU-raha. Ja tämä on siksi äärimmäisen hyödyllinen. Toisin sanoen ei sillä, että tuo raide itsessään olisi hirvittävän tärkeä, vaan sen takia, että rakennusmiehet saavat rahaa, kun he rakentavat tuollaisia ja sen jälkeen he käyttävät sitä rahansa. Voidaan sanoa, että on eräänlainen elvytyspaketti. Jossain määrin voitaisiin sanoa, että tässä rakennetaan jotain, jotta voidaan sanoa, että rakennetaan jotain. Elvytysvaikutushan on pelkästään sillä, että laitetaan johonkin rahaa, joka muuten siis tarkoittaa sitä, että me voitaisiin periaatteessa lahjoittaa se sama rahamäärä ihan mistä tahansa syystä. Ja se elvytysvaikutus olisi sama. Mutta nyt me saadaan raiteita. Ne on tietysti jotain. Mä vaan sitten tiedän, että onko tämä sen arvoista. Taustalla on muuten osuvasti nimetty OOPS. Se vielä laajenee tästä hurjan paljon. Ei ollut kovin kauaa aikaa siitä, kun muutin Leppävaaraan ja silloin muuttaessani olin tyytyväinen, sillä minun kotini ikkunasta näkyi koirapuisto. Nyt minä katson ikkunasta ulos ja sanon, että ups. Mutta tämä tällainen yleinen ajatus infrastruktuurista on mielenkiintoinen, koska ne on aina myöskin maailmankuvallinen kannanotto. Kannanotto siitä, mikä on kannattavaa ja mikä ei ole kannattavaa. Ja tällaiset ajatukset viivät minun kaltaiseni hörhön mielen väistämättä jonnekin muualle. Esimerkiksi Firenzen. En nyt sano, että osaan Firenzestä kaikkea, osaan Firenzestä jonkin verran ja siellä on suuria mysteereitä. En esimerkiksi tunne vielä kaikkia sen kaupungin maamerkkejä, ainakaan kaikista kulmista. Ja kun mietin sitä Firenzen kaupunkiratkaisua, niin olenkin huomioinut sen, että se on todella sekava. Ja se on aika mielenkiintoinen, että se on niin sekava, koska se heijastelee sitä Firenzen kaupunkikulttuuria. Näkemykseni tästä asiasta on viime aikoina vain vahvistunut. Erityisesti sen takia, että satuin löytämään vanhan karttakuvan siitä, minkälainen on alkujaan ollut se Rooman rakentama sotilastukikohta, joka on sijainnut ensin Firenzen alueella. Eli se on ollut ensin tämmöinen Julius Caesarin pykäämä paikka, ja sitten se on myöhemmin kehittynyt kaupungiksi. Se oli aika pieni. Mä olin itse asiassa yllättynyt, miten pieni se sotilastukikohta oli. Sen takia, että mä olin ajatellut, että sen kaupungin sisään on pakko mahtua enemmän ja enemmän vaan sen takia, että minkä kokoisia asioita siellä on ollut. Mutta minä olen tehnyt yhden virheen näissä minun arvioissani. Nimittäin sen, että se amfiteatteri on sijainnut sen kaupungin ulkopuolella. Olen ajatellut, että se amfiteatteri olisi ollut sen sisällä. Ja olen siis ajatellut, että se roomalainen tukikohta on ollut isompi kuin mikä se on ollut. Mutta kun sitä katsoo sitä roomalaista aluetta, niin sehän on ollut ruutukaavan äärimmäisen jäsennelty, suorastaan sotilaallinen, mikä ei ihmetytä eikä pidäkään ihmetyttä. Roomalla oli tapana rakentaa ruutukaavaan, kaupunkisuunnittelu oli heille hyvin tärkeä. Mutta sitten kun firenzeläiset saivat rakentaa itse kaupunkia, niin
täytyy muistaa, että Firenzen tausta on tavallaan se, että sitä ei voi ymmärtämättä sellaista konseptia kuin signoria. Eli siellä käytännössä kaupunginhallituksen johtoon valittiin säännöllisesti, demokraattisesti vaaleilla tyyppejä. Ja ne oli vallassa aika vähän aikaa. Ja siitä seurasi se, että Firenzen kaupungin pyörittämisestä vastasi kaiken kaikkiaan hemmetinmoinen määrä ihmisiä silleen pitkässä aikajänteessä. Että vaikka niitä signoorioita oli aina kerrallaan aika maltillinen määrä, niin onna vaan olla, kun niistä ei ollut koskaan tyytyväisiä, koska kaupunkisuunnittelu on vaikea. Niin sehän oli sitten, siellä oli valtavasti se ovi kävi. Ja siellä oli muutenkin semmoinen hyvin vapaa meininki, joka näkyy muun muassa siinä pohjaratkaisussa. Ja ei ole mikään ihme tavallaan, että me ruvetaan miettimään renessanssia ja tällaisen, sanotaanko, individualistisen kulttuurin syntyä. Ja me liitetään se just Firenzeen, koska siellä on tällainen signoria kulttuuri ollut. Eli sun on ollut pakko olla sellainen yksilö. Ja sitten tavallaan sä oot saanut meriteillä sen sun signorian aseman tosi vähäksi aikaa. Ja sun on niin kuin koko ajan tavallaan oltava se yksilö ja sun on tavallaan oltava kauhean individuaali. Ja siksi ei tavallaan ihmetytä, että kun me ruvetaan miettimään Firenzen syntyä, niin se rupeaa nousemaan sellaisia tyyppejä niin kuin Boccaccio Decameronen kanssa, Petrarkisen Inconcierenin kanssa ja sitten tämä Dante-jumalainen näytelmä nyt luonnollisesti täytyy aina mainita. Nämä on taiteilijoita hittovia. Eli on hyvin mielenkiintoista itse asiassa, että Firenze loi rahansa pankkitoiminnalla, mutta se loi maineensa ja statuksensa ja pysyvyytensä taiteella. Ja tämä on hirmu vaikea asia, koska jos me ruvetaan miettimään sitä, että mitä siellä on tehty, niin siellähän nämä Medicit on tuutannut sitä rahaa sen takia, että ne on nähnyt, että se on tärkeä juttu, että ne tuuttaa sitä rahaa. Eli kun niillä oli varakkuutta, niin ne ei pelkästään kerännyt sitä itselle ja sanonut, että jos se mitä menee joku yhteisölle, niin yhteisö on loinen, yrittäisivät kaikki itse. Päinvastoin. He tuuttaa sitä rahaa sinne kiertoon tosi paljon, mikä on tietysti hyödyllistä, koska se on elvyttävää. Ja mikä pahinta, me ruvetaan miettimään Firenzen arvoa nykypäivänä, niin sanotaan, että jos siellä on joku aikanaan tehnyt jotain niin sanotusti järkevää toimintaa, joka on rationaalisesti perusteltua, niin mikäs olikaan sen turismiarvo nykyään? Aika pieni. Eli me niin kuin tajutaan, että sinne on rakennettu niitä hiton linnoja ja sinne on rakennettu niitä hemmetin palatseja ja sinne on rakennettu niitä kirkkoja. Ja niiden kaupallinen, taloudellinen arvo nykypäivänä on ihan hemmetin paljon. Ja siinä mielessä, jos me ruvetaan miettimään jotain Savonarolaa, joka rakensi tämmöisen Bonfire of Vanityn, että pitää poistaa kaikki tällainen humputtelu, niin hän on polttanut käytännössä rahaa. Ja se on vienyt sitä pitkän jänteen hyvinvointia tosi paljon todennäköisesti Firenzestä. Toki sitä on vielä jäljelle jäänyt runsaasti, mutta siitä huolimatta. Ja tämä on hirmu tärkeä juttu, koska me hyvin usein unohdetaan kulttuurin ja taiteen merkitys, kun me mietitään taloutta. Ja mä en ajattele tässä pelkästään sitä, että meillä on joku tällainen oikeistolainen, joka ei näe taiteessa mitään arvoa. Että ne on vaan niitä semmosia hipsteriloisia, että hyi ne vaan kerää valtion rahaa ja ne on siksi loisia ja hyi. Ne on niinku anti-Medici. Niitä on, mutta oikeasti eihän tämä meidän tämän hetken hallitus esimerkiksi ole tehnyt yhtään paremmin. Että jos me ruvetaan miettimään, että miten se systeemi menee, niin mä en voi muuta kuin lainata itseäni viisaampia. Elikkä voimme toisin sanoen huomata, että meidän tämänhetkinen vallitseva tilanteemme on varsin ongelmallinen siinä mielessä, että me hyvin helposti aina ajatellaan, että mikä on kenenkin puolella jotenkin tälleen symbolisesti. Ja siinä hyvin monesti paikalle tulee ideologia ja tämmönen tuuttaaminen sen sijaan, että esimerkiksi mietittäisiin, että kuka tekee teidän hyväksi yhtään mitään. Eli tavallaan se muuttuu semmoiseksi lojaliteetiksi symboleihin viitaten. Ja sen takia sitten tietysti politiikka voi olla semmoista, että se ei välttämättä esimerkiksi panosta taiteisiin, koska se ei näe niihin mitään arvoa. Mikä sitten on tietysti hyvin ongelmallista, koska jos nyt mietitään, mitä työ on ja mitä se tulee vielä entistä enemmän olemaan, niin se on just sitä, että me joudutaan antamaan arvoa sosiaalisille ja taiteellisille arvoille.
Koska jos se on fyysistä työtä, se voidaan kohta tehdä koneella. Yhä vahvemmin ja vahvemmin. Et jo tää niinku raiden jokeri on itse asiassa aika surullinen esimerkki, koska se on hemmetin laaja. Mut kun sä katot, niin isoja koneita on joka paikassa. Mutta se työntekijämäärä on aika maltillinen. Eli aika pienellä määrällä ihmisiä loppujen lopuksi näin iso projekti tehdään. Et jos se tehtäisiin niinku lihasvoimalla, niin sitä hyvinvointia voitaisiin saada sitten kirvoteltua hyvin paljon useammalle. Ja tämmöiset jutut on oikeasti tärkeitä, koska ne just avartaa sen, että tämä meidän pohjaratkaisu tälläkin hetkellä tavallaan kertoo niistä meidän päättäjien arvoista. Ja tämmöisiä on mun mielestä hyvä miettiä etenkin nyt, kun on kunnallisvaalit/kuntavaalit tulossa. Koska se, että mitä täällä tapahtuu, niin se määrää aika paljon sitä, että minkä näköisessä yhteisössä me eletään. Ja se, minkälainen yhteisö on meillä ympärillä, niin määrää sen, että mitä sä teet työksesi ja mitä sun kannattaa tehdä ja mitä sulta odotetaan. Ja kaikki tää tämmönen on niin kuin enemmän tai enemmän relevanttia, koska on vähän niin kuin pakko miettiä sitä, koska oikeesti nämä valinnat on sitä käytännön filosofiaa, koska ihan oikeesti, jos meidän yhteiskunta on sellainen, että tänne kannattaa rakentaa alle vaaruusasenteita, jossa sä siis toisin sanoen haukut köyhiä ja kierrät veroja samanaikaisesti. Jos me tehdään siitä fiksua, niin totta kai ne tekee sitä. Ja sen takia kaikki tämmöinen pitäisikin saada torpattua, koska se määrää käytännössä sen, minkälaisessa yhteiskunnassa me eletään. Ja tässä mielessä mä toivoisin, että tällä Leppävaarassa osattaisiin ottaa Firenzestä muutakin kuin se kauhean sekava ruutukaavasto. Tai no itse asiassa ruutukaavaston puute. Eli kun minäkin lähden kävelemään tonne Laajalahden suuntaan tästä, niin Jeesus Kristus siellä on vaikea mennä jalan. Et se on suunniteltu, että se semmonen ihmeellinen mutkikas tieverkosto siellä kulkee. Ja niitä voi kulkea sit autoilla hyvin ja nopeasti paikasta toiseen päästen, mutta siellä ei pysty tavallaan kävelemään, koska se on loppujen lopuksi aika sotkunen paikka. Ja se tavallaan on tehty tosi taiteelliseksi, mutta mä toivoisin jotenkin, että kun tänne rakennetaan jotain massiivista, niin se olisi semmonen, mikä kutsuisi paikalle edes yhden turistin. Mä oon ihan varma, että mun takana oleva uupsi ei sitä tee jotenkin. Ei millään pahalla tietysti arkkitehdille, joka minun tuurillani katsoo juuri tätä videota, mutta kaunis tuo ole ei. Ei niinku parhaalla tahdollakaan. Ja kyllä mä tästä paikastakin enemmän tykkäsin vuosi sitten, kun tässä menee joki, jossa on taimenia. Ja tossa on ollut koirapuistoja ja kaikkea muuta tämmöstä. Ne on ollut ihmisen viihtyvyydelle hyvä juttu. Et ehkä mä näkisin, että tätä Leppävaaraa olisi voitu parantaa jollain muullakin kuin sillä, että tehdään elvytysrahaa käytännössä hukkaprojekteihin ihan hemmetinmoisia määriä.